Ennen kuin me päästään tämän videon poittiin, niin käykää katsoa meikäläisen kakkoskanava. Linkki videon kuvauksessa. Meikäläinen tekee sinne päivittää joulukalenteri ja mahdollista voittaa hienoja palkintoja. Saada selville salainen viesti tehtäviä tekemällä. Ei muuta, käykää katsoa. Okei. Moro Saksuoli täällä, tervetuloa uuden F1-videon pariin. Ja vuoden viimeisen semmoisen pariin Abu Dhabi Grand Prixin comeback-haaste luvassa tänään. Ja se ajetaan Valtteri Bottaksen Mersulla. Bottas lähtee oikeastikin tänä viikonloppuna niin ruudukko perältä moottorin osin vaihtoon johtuvista lähtöruuturangaistuksista. 85% kisa, 14 kierrosta. Joten kuten tiedetään, niin täytyy ottaa riskejä ohitusten kanssa, muuten tästä ei tule kesää. Nyt kun ollaan kauden viimeisessä kisassa, niin kaikki laitetaan peliin ja vain voitto kelpaa. Muuten ei olla tyytyväisiä. Tämä on meidän semmoinen rata, millä pystyy ohittamaan. Plus tämä rata sopii aika hyvin Mersulle loppujen lopuksi. Joten lähdetään tavoittelemaan sitä parasta täältä tosissaan. Ja viimeistä lähtöruudusta, kuten tapoihimme kuuluu, ja niin ei kai siinä muuta kuin päästään suoraan asiaan Bottaksen Mersulla. Ja tosissaan, niin tämä jää kauden viimeiseksi F1-videoksi, joten pistetään kaikki parhaat peliin tässä. Olemme valmiita Abu Dhabi Grand Prixin comeback-haasteeseen ja valot sammuvat. Ja auto lähtee liikkeelle loistavaan. Tämä startti päästää heti siitä Robert Kubitsan ohi, samoin Russellin ohi. Siinä on Hülkenbergin Renault myös. Russell jarruttaa erittäin myöhään ykkösmutkaan. Me päästään siellä 16 tässä vaiheessa. Russell Williamsilla tekee hemmetin hyvää ajoa. Williamsit yleensä on siellä kaksi viimeistä, mutta nyt Russell siellä 15. Me saadaan erittäin hyvät vauhdit tuosta mutkasta. Mennään sisäpuolelle ja haetaan ohitusta George Russellista Williams-autosta. Ja päästään väkisin puristamaan sieltä ohi, ja nämä noustaan kilpailussa sijalle 15, eli 5 ohitusta tehty jo, kun ykkössektori päättyi hetki sitten. Nyt saadaan hyvät vauhdit tästä, ja kohta suomalainen vastaan suomalainen, kun Bottaksen Mersu saavuttaa tässä Kimi Räikkösen Alfan suoralla, päästään hakemaan ohitusta ulkokautta, muuten se ei onnistu millään, meillä on pakko hakea sitä tuolta tykköjä vielä DRS, ja Räikkönen erottaa erittäin myöhään ja menee sisäpuolelle, hakee ohitusta Antonio Giovinazzista, ja Giovinazzi puolustaa hyvin tuota sijoitustaan, ja me saadaan ihan hyvä ulostulo nyt Giovinazzi, Räikkönen, ja sitten Bottas, ja me saadaan hyvät vauhdit, ja ei muu Kimi Räikkösestä, joka ei pääse hakemaan ohitusta nyt, ja Giovinazzi menee sisäpuolelle, ja Räikkönen siinä keskellä, ja me haetaan vielä ohitusta Giovinazzistakin, ja väkisin väännetään sieltä ohitus, ja molemmat alfat on meikäläisen takana, ja me noustaan sijalle 13 tässä Abu Dhabin Grand Prixissa, ja Pierre Gasly, ranskalaiskuljettaja, on siinä seuraavaksi meikäläisen edellä, ja niin se on sitten kans semmonen kaveri, että ja nyt mennään hemmetin iso niin syöksyy sisäpuolelle, ja näin ei mitään ongelmia syntynyt siitä, päästään sijalle 12, kun toinen kierros alkaa, eli pakko sanoa, että on ollut yksi parhaista comeback-haasteen starteista tänä vuonna. Meikäläinen on kerran tänä vuonna aikaisemmin voittanut comeback-haasteen, ja se oli Saksan Grand Prixissa joskus vielä kesäloman aikoihin. Ja nyt kun ollaan jo joulukuun ekassa, niin pitkä on aika vierähtänyt sitä edellisestä voitosta. Ja nyt Lando Norris puolustaa sinne, ja mennään väkisisäpuolelle, ja ruutus erittäin myöhäiseen, eikä tule edes osumaan hyvin saada auto pysähtymään. Ja näin me noustaan kilpailussa jo sijalle 11, eli seuraava ohitus tarkoittaa, että me noustaan jo pistesijoille tässä kilpailussa. Romain Grosjean on tämä kaara, joka on siinä meidän edessä seuraavana, ja hän menee puolustaa ja mennään vähän mennään leveäksi, mutta saadaan kuitenkin ohitus sieltä tehtyä. Vielä Grosjean taistelee takaisin, mutta ollaan ulkopuolella viimeisen mutkaan ja hoitetaan sieltä ranskalainen ja sijalle 10, kun kierros 3 alkaa erittäin positiivinen startti. Ja nyt haetaan ohitusta sieltä Daniel Ricciardosta, DRS auki, niin kuin kyllä hänelläkin, mutta me ollaan niin lähellä, että ja meillä on tää Mersun suora vauhti loppujen lopuksi kuitenkin paljon paremmin kuin Renault on. Niin ei nyt paljon paremmin, mutta kuitenkin päästään sieltä ohi Daniel Ricciardosta. Noustaan 9. Carlos Sainz, joka on ajanut loistavan kauden. Ja se olisi mielenkiintoista nähdä oikeasti, että pääsikö Sainz vielä urallaan niin kuin ajamaan top 3 tiimeihin. Koska Sainzilla oli semmoinen potentiaali, hän on nyt todistanut, että hän ajaa hemmetin hyvin. Lando Norriskaan ei ole huono tällä kaudella ollut, mutta Sainz on kyllä aika hyvin niin kuin hallinnut sitäkin kamppailua. Ohitettiin kuitenkin hänet tuohon hienolla ohituksella, vaikka taas itse sanonkin, nyt Kevin Magnussen on aivan hidas tässä toisessa viimeisessä mutkassa. Ja ulkopuolelle samalla lailla kuin tehtiin Grosjeanille, niin haetaan toista aasista ohitus samalla Magnussen. Tanskalainen puolustaa tapojensa mukaan urhoollisesti, liiankin urhoollisesti välillä. Ja nyt mennään sisäpuolelle, ja Magnussen ei pysty tekemään asialle mitään. Me noustaan sijalle 7, kun 4. kierros alkoi juuri. Eli erittäin vahva startti, vaikka pysähdys suunnitelmien mukaan siellä kierroksen 6 tai 7 lopussa.
ja seuraavaksi on Checo Perez, ja se ero on hiukan yli sekunti. Tällä hetkellä ei taideta päästä vielä DRS:llä, mutta toisella suoralla loistava imu, ja ulkokautta haetaan ohitus, ja sieltä tulee ohitus ulkokautta, mahtava ohitus, ja meksikolainen jää sinne taakse, ja myös ajettiin sinne kisan nopein keskisektori, niin kuin näkyy vasemmassa alakulmassa purppurana toi yksi sektori, nyt ei näy enää katapuksessa, niin siellä 6 nousee Bottas tässä vaiheessa, eli erittäin mahtava, erittäin positiivinen startti toistaiseksi. Sitten seuraavana Alexander Albon ja hänen edellään Charles Leclerc. Eli jo nyt ollaan päästy aika lähelle kärkiautoja tässä. Hamilton näyttää johtavan tällä hetkellä, Sebastian Vettel on toisena. Mutta nyt me saadaan loistava imu, ja Red Bull on kyllä aika huono suorella suoraan sanottuna. Ja ulkokautta hakee ohitusta, ja Leclerc hidastaa Albonia ja sen verran, että me päästään väkisin puikkaamaan sitä välistä. Ja tehdään väkisin tämä ohitus, väkevä ohitus, niin kuin pitää kauden viimeisessä kisassa. Kaikki ollaan laitettu likoon, ja toistaiseksi niin asiat on mennyt erittäin hyvin suunnitelmien mukaan. Kierroksella 6, Charles Leclerc ei pysty tekemään mitään, koska meillä on DRS. Ohitetaan hänet aika simppelisti lopuun lopuksi tuolta vasemman kautta. Ja noustaan kilpailussa jo sijalle 4, eli 3 kärki Hamilton, Vettel, Verstappen. Sen jälkeen Bottas, eli me, sitten Leclerc ja kuudenneksi toi Alboni. Ja nyt kierroksen 6 lopussa tullaan sisään, seurataan sieltä Verstappenia ja Vettel ja Lewis Hamilton pysyy ulkona, joka on hyvä meidän kannalta. Eli nyt me tarvitaan ensinnäkin hyvä pysähdys, ja sen jälkeen täytyy laittaa kyllä aivan nilkka suoraksi tossa. Ei tietenkään mutkissa, mutta siis kuitenkin niin meidän pitää saada erittäin hyvä, kova ulostulokierros nyt, jotta me saatetaan jopa sitten saada undercut Lewis Hamiltoniin, eli saatetaan ohittaa hänet näiden varrepysähdysten aikana pysähtymällä aikaisemmin kuin hän. Verstappen meidän edellä, ja Vettel ihan hiukan siinä, Leclerc, taitaa olla se auto, joka on siinä hiukan Verstappeni edellä, hetkinen, vai onko se Vettel sitten, en minä tiedä. Jompikumpi Ferrareista kummiskin, taitaa olla itse asiassa Vettel, joka on siinä Verstappen edellä, ehkä se kohta selviää. Mutta siinä kuitenkin niin Nico Hülkenberg Renaultilla, joka Hülkenbergin F1-ura loppuu tähän kilpailuun. Niin niin Hülkenberg sinne hidastaa sinne Red Bull-autoa. Ja nyt tässä on erittäin tärkeää, ettei me tuhlata yhtä aikaa näitä hitaampia autojen takana. Ja Verstappen hakee heti ohitusta Nico Hülkenbergistä vasemman kautta. Ja me saadaan loistava imu ja mennään oikean kautta. Ja saadaanko me haettua jopa tupla ohitus tästä. Hülkenberg jää taakse. Verstappen kuitenkin puolustaa sinne sisäpuolelle. Lukitsee oikean eturenkaan ja me mennään väkisin sieltä ulkopuolelta. Ja sitä kanttereiden yli ja sijalle 10. Joka ei tietenkään ei koko totuutta kerro, kun puolet autoista on noin pysähtymättä vielä. Mutta nyt meidän pitää nopeasti päästä kanadalaisista Strollista ohi. Stroll strolleille ja siinä edessä jälleen siihen malliin, että hidastaa meitä aika paljon. Päästään lopuksi pujahtamaan ohi sieltä sisäpuolelta tuohon mutkaan. En muista sen numeroa, mutta kuitenkin olisiko joku 14 tai joku tämmönen. Ei varmaan kyllä olisi. Mutta joka tapauksessa niin ei huono arvio varmaan. Ei siinä aika lähelle. Mutta Sebastian Vettel seuraavaksi siinä Antonio Giovinazzi Alfalla Kimin tiimikaveri hidastaa Vetteliä, joka ei ole hyvä Vettel, eikä ole kyllä hyvä minullekaan. Meidän pitäisi nopeasti päästä nyt niin kuin just näin. Sieltä tulee Giovinazzi sisään. Vettel on kilpailussa 6. Lewis Hamilton on sisällä, kuten nähdään Lewis Hamilton nyt tässä maanalaisessa varikon ulostulossa, ja nyt menee todella tiukille. Vettel on edessämme, ja Hamilton tulee ulos varikolta sieltä, ja Hamilton on Vettelin takana, mutta hyvin jännittävä tilanne. Sebastian Vettel johtaa, Lewis Hamilton toisena, ja me, eli Valtteri Bottas, 3. kilpailussa, ja 6 kokonaista kierrastoa vielä tämän jälkeen jäljellä, ja nyt se on, kenenkään meistä ei tarvitse enää pysähtyä, niin se on vain suora, aito ja perinteinen kisa viivalle. Kuka voittaa tämän kilpailun? Pystytäänkö me ottamaan vuoden toinen comeback-haasteen voittomme? Lewis Hamilton hakee ohitus Sebastian Vettelissä vasemmalta, me mennään oikealta. Ja Vettel jää pahasti sinne taakse. Hamilton johtaa. Vettel jarruttaa erittäin myöhään tässä tilanteessa. Ja pääsee ohi. Me haetaan Rosberg switchbackia tuosta sikanista, eikä se ihan onnistu. Me saadaan ihan ok ulostulo. Vettelillä on DRS, mutta Vettel on yllättävän hidas nyt jostain syystä Ferrarilla tässä suoralla. Ehkä Vettelillä on jonkinnäköistä ongelmaa siellä, ja me tullaan ohi oikean kautta ja noustaan takaisin sijalle 2. Lewis Hamilton kuitenkin johtaa, mutta me ollaan sopivan lähellä. Me ei olla missään nimessä liian kaukana. Joten nyt meidän pitää vaan säästää meidän ERS ja bensaa, ja siis mä en näe kyllä säästämän bensaa tuossa ollenkaan. Joka tapauksessa niin seuraava kierros, ja tehdään hyvin helppo ohitus DRS:n avulla, Reach Mix ja Overtake Mode myös, ja päästään sijalle 1, eli kilpailun kärkeen. Hamilton hakee uutta ohitusta välittömästi, keltaiset liput meidän takana, ja syy tulee näytölle juurikin kohta, eli Sebastian Vettel keskeyttää tämän Abu Dhabin Grand Prix
tähän tapaan. Hän oli yllättävän hidas tässä samassa kohdassa viime kierroksella, ja mä ajattelin, että onko hänellä jotain ongelmaa siellä. Nyt tulee Hamilton ulkokautta ohi, ja ui, kun on kova taistelu. Hamilton vielä pääsee sinne, mutta loppujen lopuksi puolustetaan tää paikka. Ja näin, Charles Leclerc on noussut nyt kolmanneksi, eli hän on nyt se Ferrari Vettelin keskeytettyä, joka voi hakea sitä ohitusta. Nyt tulee kuitenkin Hamilton ulkokautta ohi, ja ei pääse ajoin puolustaa viime hetkellä, mennä aggressiivisesti kantereiden yli. Haetaan hyvin aggressiivista linjaa tuolta, leveää lähestymistä tähän neulan silmään. Ja nyt jälleen Hamilton on kyllä niin lähellä, että vaikka me tehtäis mitään, niin hän on niin lähellä imussa ja saa DRS:n, että väkisin tulee sinne vain meidän sisäpuolelle. Ja nyt meidän on pakko yrittää väkisin pitää tää sieltä, ja ainakin hakee hyvää switchbackia, ja haetaan switchbackia, mutta Leclerc tulee sieltä väkisin esiin. Ja näin tää meidän switchbacki tyriytyy välittömästi, kun monakolainen tulee sieltä ja hakee ohitusta. Ja Hamilton on päässyt nyt ehkä vähän liian kauas tässä, kiitos Leclercin syöksyn sinne sisäpuolelle, muuten me oltaisiin ehkä päästy haastamaan tässä suoralla. Nyt kuitenkin saadaan erittäin hyvä ulos tuolla tästä mutkasta ja puristaa väkisin sisäpuolelle ja ei tule osumaan. Ja Hamilton ajautuu hiukan leveäksi ja Valtteri Bottas ottaa uudestaan tämän kilpailun johdon. Kolmalla kierroksella 10, eli 4 kierrosta vielä jäljellä tämän jälkeen, ja hyvältä näyttää. Ja nyt leikataan siihen kohtaan, kun kilpailun viimeinen kierros alkoi juuri. Ja nyt me johdetaan edelleen kilpailua. Charles Leclerc on toisena tällä hetkellä ja Lewis Hamilton kolmantena. Nyt kaikki meidän pitää, mitä meidän pitää tehdä, niin on vaan pitää tää auto nyt ensimmäisenä sijalla tässä. Helpommin sanottu kuin tehty. Ja puolustetaan nyt sinne sisäpuolelle, koska Charles Leclerc hakee loistavasti ohitusta sieltä ulkokautta ja puristaa. Mutta ei onnistu hakemaan, mutta ei saa sitä ohitusta. Ja näin me mennään tahallaan hiukan leveäksi, jotta me saadaan tää imu. Se kuitenkin ei mennyt ihan niin hyvin kuin mä ajattelin, koska Hamilton tuli sieltä päin meikäläisen vasenta eturengasta. Ja näin ollen Leclerc johtaa kilpailua, me saadaan imuapua, mutta se saattaa olla, meidän pitää odottaa tuonne toiselle suoralle, koska nyt me ei olla vielä tarpeeksi lähellä, mutta nyt me ei saada tyriä tätä jarrutusta missään nimessä. Hamilton syöksyy sisäpuolelle ja meidän on pakko pitää tää linja, pieni osuma tulee siellä mersukuljettajien välillä. Me noustaan siellä 2 ja DRS auki, ja Leclerc on kyllä aika hemmetin kaukana tällä hetkellä. Mutta me ei aiota luovuttaa tätä tilannetta. Jälleen me tullaan kyllä erittäin lähelle tässä. Leclerc puolustaa radan keskeltä, jarruttaa. Ja näin me ollaan aivan hänen vaihdelaatikossaan kiinni ja saadaan hyvä ulostulo. Ja sama ohitus kuin tehtiin Hamiltonille, tehdään Leclercille. Ja Leclerc ei onnistu puolustamaan. Ja Valtteri Bottas ottaa johdon, kun ollaan kilpailun viimeisessä sektorissa. Ja nyt näyttää erittäin hyvältä. Vuoden toinen voitto on tulossa kauden päätöskilpailussa, ja Valtteri Bottas on viimeisissä mutkissa, ja näin hän voi tyylitellä, ero on tarpeeksi suuri tässä vaiheessa, ja Vale ajaa 2 viimeistä mutkaa tässä, Charles Leclerc toisena maaliin, mutta viimeiseen mutkaan Valtteri Bottas tulee voittamaan Abu Dhabin Grand Prix viimeistä lähtöruudusta, ja se on toinen voitto tämän vuoden comeback-haasteessa. Ja siihen voi olla ehdottoman tyytyväinen, ei voi muuta sanoa. Huikea suoritus ja aika viihdyttävä kisa, vaikka itse sanonkin. Ja näin kyllä Mersun pommojen on syytä olla tyytyväinen. Seuraavaksi englanninkielinen osuus. Kiitos oikein paljon, kun katsoit videon. Ja tähän tykkäyspidit tilaa kanan tuosta alhaalta, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään tulevien videoiden parissa. Peace! Before we get into the video, make sure to check out my second channel. Link is in the description down below. I made an advent calendar. Please go check it out. Some great rewards. And a message about the channel from future, a letter hunt is available there. Please go check that out. Hey guys, it's AxisOnHD here, and welcome to the last comeback challenge of the F1 2019 season at the Abu Dhabi Grand Prix. We're taking on this challenge today with Valtteri Bottas in his Mercedes car, and that is rather fitting because Bottas does start from the back of the grid at the real life Grand Prix as well due to some engine component penalties. 25% erase as usual, so we really need to make these overtakes count, and we can't really back out of the situation once we get into them. Hamilton starts on pole then, and Verstappen completes the front row. Sebastian Vettel in third, Albon in fourth place, then Charles Leclerc and Perez in third row, Sainz, Magnussen, Ricciardo and Grosjean completing the top 10. Then we got Gasly, Norris, Giovinazzi and Raikkonen, Stroll, Kvyat, Hülkenberg, George Russell, Robert Kubica and Valtteri Bottas, who is us for this Grand Prix. And 14 laps, one stop race from softs to medium speed lap will be around lap 6 or 7 probably, as we get into these vibrant lights. And the lights are out and we are underway, and it's a very good start for us in the middle there, and already ahead of Kubica and Russell maybe as well. Russell makes a big dive to the inside of turn 1, and we narrowly avoid
Daniel Kvyat on the inside as well, but we have got up into P16, so 4 positions gained after turns 1 and 2 and 3 as well. Now people are really backing out of this chicane, and we're gonna go down the inside of George Russell, who's got a really nice start in the Williams, as I said earlier, but we have made them move work up into 15th, and now it could be Finn against Finn, as Kimi Raikkonen is much slower than us at this trade that we gain on the Alfa Romeo all the time, and we're gonna go to the right hand side of Kimi Raikkonen, and Raikkonen is right there. Raikkonen is gonna go for a big dive down the inside of Giovinazzi, who's really slow as well. We're gonna try and get a much better exit now, but we clip the curbing quite awkwardly there, and that doesn't really help us out in any ways here. We still got a really good slipstream behind the Iceman, and we're gonna go to the inside and also try and get Antonio Giovinazzi. Yes, we can, and we squeeze out Italian to get up into 13th. So 7 positions gained after 2 sectors at lap 1. So that's a very positive start, if I do say so myself. And Pierre Gasly, P12, the Frenchman in the Toro Rosso car, he's next on the road, and we're gonna make a big dive on the inside of the final corner. Contact was made there, maybe a bit too impatient there, but we needed to make that work here, because the Toro Rosso was losing me a lot of time, so I really had to go for it, and we didn't even get any damage, and I don't think Gasly got either. Maybe got a bit pissed, but I don't care. Lap number 2, we are right at the back of Lando Norris, but as you can see, this straight line speed isn't enough there, even though we went with the ridge and overtake, and we're gonna go for a dive bomb instead, and that does work out. And we get past the Brit at the McLaren, who's been driving really well this season as well. And Romain Grosjean, the Haas, next on the road, who almost spun in the pit exit again, or that's what he said at least, when I think it was a Toro Rosso who got an unsafe release in the qualifying, and Grosjean was pissed because of that. But anyway, up into P10, around the outside of Grosjean, we get on lap number 3, and now we can make a move on Daniel Ricciardo, a pretty simple one at the inside of the hairpin break, at I think a very solid breaking point there, and up into 9th, Carlos Sainz and the McLaren next on the road, but I think we're a bit too far back to make a move just at this straight, but we'll have a great chance maybe at the 3rd sector, or then we just wait for the next lap. But let's see what happens. We get a really nice run now. We're gonna switch it there and go for inside of this corner, which I don't know its number, the corner's number, but it doesn't really matter. We get past the Sainz, who's been driving a really solid season so far, and yep, I don't know, this video might even come out after the race, I don't know, it's possible that it's gonna come out after that. But Magnussen trying to defend, as he would do in real life as well, really aggressive with his defensive moves, but we do get ahead of him, go a bit wide, but anyhow, we are up into P7 of the Grand Prix, and lap for number 4 only, so we're very solid. I'd say one of the best starts I've got in the comeback challenges this year. And Perez just about 1 second ahead of us at that point, but we're gonna get a massive slipstream, set the purple middle sector and go around the outside. Even with an illegal time gain warning, we still get ahead of the Mexican at the Racing Point car up into P6. So we're already in the top 6 positions. Albon in 5th, then is Charles Leclerc in 4th, I think Hamilton was leading the race, then Verstappen and Vettel in 2nd and 3rd. But let's see if we can gain on Albon, and at the same time manage our ERS as well. But here we go then, Albon gaining on Leclerc, maybe having a little look, or then not. Like Albon defending to the middle of the track there, we're gonna go around the outside as Leclerc slows the die driver out down a little bit, and we are go around the outside of Alex Albon to get up into 5th place of this Grand Prix. Leclerc next on the road, and lap number 6, we're gonna make a simple pass on the left hand side of the Monaghan to get up into 4th, and this is the lap we want to pit in, unless Lewis decides to do that, but usually you have the first choice, the player has the first choice very often with these situations, even though if he's behind his team as we are now. And I think it's Vettel, the Ferrari ahead of he has to be. Vettel and Verstappen ahead of us have also pitted the same lap, so that means Hamilton is out still on these softs, as well as Charles Leclerc and Albon as well. The stop is 2.9,
medium average pit stop there, medium tires, and now Verstappen ahead of us, and Vettel just about ahead of him, and now we need a really solid outlap to try and undercut Lewis Hamilton if we can here. The underground pit exit, very unique one there, really nice to drive, and also to watch the cars go there on the broadcast cameras, that's very good. But anyway, Verstappen is just about behind, and the slower Renault of Hülkenberg obviously still out on the sets he started with, so he's gonna be really annoyed and needs to clear that Renault at this straight, and so need we. So we're gonna open up DRS and gain a massive slipstream on Nico. Hülkenberg's also got DRS, but we're gonna go to the right hand side. Verstappen's also made the move there. Verstappen is gonna be in the inside of this hairpin. He locks up with his front right tire. I think it was right. I don't really matter. It doesn't really care anyway. But we get up into 10th of this Grand Prix. Lance Stroll with Canadian, the racing point next on the road. And we need to make a very fast overtake here. We're gonna make it work there. Avoid contact between myself and the Canadian. And get up into 9th. Sebastian Vettel is right at the back of Antonio Giovinazzi, who's not doing Vettel any favors here, because obviously he's much slower than Hamilton is, and Hamilton's the one that we are all targeting now, as Hamilton's gonna come into the pits, as we saw the message there. So now this is all about how well we've made this outlap work, and how slow Hamilton's possibly been with his worn stuff tires, as Hamilton is on the pits and he's gonna make his way around the underground pit exit, and he's right there as he cuts to the left hand side. Vettel's right ahead of us, and Hamilton's gonna come out of the pits right there, and he's gonna be just about behind Vettel at this point. So it's Vettel, Hamilton, and Bottas top three, and that looks like it's I mean, there's not a massive gap behind, so others could be invited to this fight, but we don't need to make any more pit stops, so it's just a pure race to the checkered flag today, as we're on lap number 8 of 14. And here we go, this is it. We could have the second win at the comeback challenges this season, as Hamilton goes to the left hand side, and we go to the right hand side of Vettel. Vettel drops down to third, but he gets a very late braking there indeed, and he gets back up into second place. We try a bit of a Rosberg switchback, but doesn't really work out as well as I would have wanted. We still gain a lot of time. Vettel's surprisingly slow on this straight, very slow indeed. I wonder if it's got some kind of mechanical issue with his car there, because really slow, and that Ferrari with DRS as well. We are up into P2. Lewis Hamilton right there, leading the race on his medium tires, and all we need to do here is save enough fuel and DRS on the third sector, and then we're gonna go for it next lap, and lap number 9 towards the inside, and we're gonna break in the middle of the track very early just to make sure he won't get back past us there. Yellow flags behind, and that is going to be because of Sebastian Vettel retiring from the Abu Dhabi Grand Prix. So he was going really slow at this very point at the last lap, and I wondered if he got issues, and he did get issues. I don't know if that was straight nothing to do with our retirement at the end of the day, but anyway, we managed to defend from Lewis Hamilton there, but now Hamilton's going for it again as we break maybe a little bit too early and too cautiously into that chicane. But lap number 10, we are still in that first place as we really get a wide approach now to try and get a much better overrun towards this long straight. But we can't do anything really here, because Hamilton's got rich mix and high ERS motor probably as well, and the DRS drag reduction system is gonna go down to the oh, and there's Leclerc's hit us. I tried to have a little bit of a switchback on Hamilton, but Leclerc ruined that one from me, and now Hamilton's got away a fair bit here, and I don't think we're close enough to make a move just yet. We are definitely too far, even though we gained massively there, but this is our chance, because we can do the move that we've done on multiple occasions so far, and squeeze out Hamilton on the exit of that corner, that left-hander, to get up into first place of the Abu Dhabi Grand Prix Comeback Challenge. And now we're gonna cut to the point where we're at the start of the final lap. This is the last lap of the 2019 comeback challenges, and we are leading the way despite going a bit wide into turn one. But let's just keep this collected
and give the car the first place of this Grand Prix, defending to the inside. Leclerc, who's up in the second place, is gonna now try and take the lead away from me there. And we do manage to defend, but now we're gonna purposefully take a really wide approach to give Leclerc the lead, because we want to slipstream, we won't quite have the DRS, and also we made a bit of contact between Hamilton's and mine tire, so not perfect there, so we can't make the move just yet, but we could have it as a second straight, but Hamilton's gonna go to the inside, and that's not a great thing. We need to fight Hamilton 100% now, and we do manage to do that, and now everything we've got, and the engine, we're gonna let it out, and this is the last straight, and it doesn't look like we're quite close, and we're gaining massively on the Monaghan as he goes defensive. We're gonna try and switch back him round, and maybe go for the similar move we made so many times before, and he's gonna have to be a real late breaker. And it is up into first place of this Grand Prix, and already a bit of a gap till behind, so I think that might just be it. We made a one comeback chance victory before, it was at the German Grand Prix as Charles Leclerc, but now Valtteri Bottas is gonna finish the season of comeback challenges with style, round turn 20, and then last corner. And it's a great scene, under the fireworks and flames, Valtteri Bottas wins the Abu Dhabi Grand Prix and finishes the comeback challenge season with a style. So guys, thank you very much for watching the video. Make sure to leave a like on it if you enjoyed, and subscribe from below if you haven't already done that. I will see you soon. The F1 videos will be maybe on the second channel, but until then, peace.